Aikaisemmin meillä tuli vain pitkä putki ja sitten sun piti sieltä kelailla niin oikeaan kohtaan. Toivottavasti Teppolla on vielä ääntä jäljellä, sulla on ollut luentoa jo alla. Mikki mykistettynä ja niin. Puhuu iloisena siellä. Ja voi olla, että tämä on Tepollekin uusi ohjelmisto, niin se on meiltä. Teppo tuon näköinen tuolla. Keskellä on. Kuuluko nyt? Joo, en vaan tajunnut, että tuossa oli mikrofoni se mykistys, ei mitään se kummempaa. Joo, se oli ollut. Joo, mutta tosiaan niin neljä, otahan, pitäisikö tässä videokin näyttäisi? Onko se parempi, jos mä laitan videon päälle? No aina, parempi tietysti. Joo, nopeasti. Tämä tulee meillä kaikku. Jos se tulee täältä, niin mä paan tämän kiinni päin, sitten, kun rupeat saamaan. Koneen äärelle. Niin. Onko nyt video päällä? Nyt kuva tulee. Kuva tulee. Toimii kaikki? Kyllä. Hyvä. Joo, niin yritin aika nopeasti tässä nyt saada tätä ohjelmaa toimimaan ja samalla vähän kasailla ajatuksia, niin tarkoitus puhua siis tutkimuksesta, joka nyt tuli tehtyä jo tuossa vuosi sitten tässä ehkä vähän niin kuin tämmöisistä kommunikaatiokatkostenkin johdosta, niin olen vasta nyt täällä puhumassa. Mutta olisiko tässä toiveena, että mä selittäisin nyt tässä vähän niin kuin esitelmänomaisesti tuosta jutusta, mitä mä tein vai miten? Joo, ja jos haluat, niin voidaan näyttää myöskin sitä paneelia, missä operoit. Skenaarioita ja skenaarioita. Mennä sinne ohjelmaan, niinkö? Niin, ohjelman läpi esimerkiksi. Joo. Mä nyt en ole sitä ehtinyt nyt tässä välissä katsoa, että kokeillaan, miten tämä nyt tuntuu aukenevan ihan vaan puhumalla. Mä olisin mielellään vähän katsonut sitä valmistautuakseni. Mutta tosiaan niin tein osana semmoista isompaa tutkimusprojektia, niin jossa tutkittiin erilaisten vaihtoehtoisten ja itseorganisoituvien talousjärjestelmien tulevaisuuden skenaarioita ja tilannetta nyt, niin tein tämmöisen Delphoi-pohjaisen selvityksen. Eli ydinkysymyksenä se, että miltä näyttää itseorganisoituvien vaihtoehtoisten talousjärjestelmien tulevaisuus ja miten tämä linkittyy ikään kuin valtavirtaisen talouden tai talouden regiimin, jos niin halutaan, niin jatkuvuuksiin ja epäjatkuvuuksiin. Tämä oli tosiaan siis isomman tutkimusprojektin eräänlainen täydennys, ja tämä tuli mulle vähän niin kuin, tai sanotaan, että kun mä aloitin tätä projektia, niin en osannut ajatella Delphoi-menetelmää, mutta tämä tuli siinä hauskalla tavalla mulle, ja sitten mä heti päätin ruveta kehittelemään tällä systeemillä, ja tein siitä tosiaan sitten tutkimuksen, tai siis tässä tapauksessa osatutkimuksen. Se artikkeli julkaistiin Futura-lehden ensimmäisessä numerossa viime vuonna. Eli mulla oli tämmöinen Delphoi-paneeli, siinä sanokaa nyt väärin, jos mä sanon 20 paneelista, niitä saattoi olla 19. Mutta joka tapauksessa niin näiden panelistien avustuksella tutkailtiin tämmöisten itseorganisoituvien vaihtoehtojen tulevaisuutta. Jos nyt ikään kuin asian määrittelystä sanon sen verran, että varmaan Suomessa tunnetuin tämän tyyppinen talousmuoto ollut aikapankki, eli puhutaan siis tämmöisistä niin kuin hyvin paikallisen tason niin kuin nykynäkökulmasta epäkaupallisista talous-
järjestelmistä, eli tässä ei käsitellä niin sanotusti alustataloutta tai kaupallista jakamistaloutta tässä yhteydessä. No, joka tapauksessa toteutin tämän kaksikierroksisena Delfoina. Asiaan kuuluvasti siinä oli siis ensimmäiset vastaukset, jossa ensimmäinen kierros, jossa vastattiin tulevaisuusväittämiin, ja sitten tämä mahdollisuus kommentoida nimettömästi muiden väittämiä perusteluja, tai siis näitä muiden esittämiä perusteluja, ja kokosin sitten nämä vastaukset. Jos nyt sanoisi ensin tuosta ikään kuin asetelman suunnittelusta, niin näitä kysymyksiä mä pyörittelin silloin aikanaan myös tässä Delfoi-pajassa. Kiitos edelleen siitä, siitä oli paljon apua ja se tarkensi mulle itselleni kyllä sitä, että millä tavalla väittämät kannattaa esittää. Tämä itse asiassa on niin yksinkertaista ollenkaan, että miten se niin kuin, siis miettiä sitä, että miten se hyvä tulevaisuusväite muotoillaan. Yritin hahmotella suunnilleen semmoisella 20 vuoden, 15-25 vuoden perspektiivillä näitä asioita. Ja tässä oli aina väitteissä tämä luultava, toivottava, nämä janat. Mä aika hyvin sain näiltä panelisteilta siis kommentteja, vastauksia siinä vaiheessa, kun sain nämä panelistit ylipäänsä kasaan. Se oli aika iso projekti. Mulla varsinaisesti oli vain kaksi semmoista, jotka kieltäytyi tästä panelistiroolista. Eli sinänsä mukaan pyydetyt ihmiset tuli hyvin mukaan, mutta se vaati aika paljon semmoista niin kuin ajatustyötä miettiä, että miten valitaan panelisteja niin, että siinä ei painotu liikaa ikään kuin näiden järjestelmien kehittäjien näkökulma. Että olisi ollut hirveän helppo valita tämmöisiä vaihtoehtoisen talouden paikansahojen tai aikapankkien tai vastaavien niin kuin kehittäjiä ja aktiiveja, mutta siitä olisi tullut kauhean yksipuolinen kuva. Ehkä se olisi näkynyt liikaa niin kuin tämmöisten ihmisten innostus ja niin kuin oma motivaatio aiheeseen. Mun piti tehdä aika paljon ajatustyötä, että mä löysin niin kuin ihmisiä, jotka niin kuin ties aiheesta tarpeeksi, sillä tavalla, että oli niin kuin relevantteja ja edustaisi monipuolisuutta. Mä en myöskään halunnut ottaa siihen mukaan niin kuin esimerkiksi ketä tahansa sosiologiaa tai ketä tahansa taloustieteilijää, jos puhutaan ihmisistä, joilla ei niin kuin mitään kosketusta tuohon aiheeseen. Lopulta löysin ihan kivasti siihen panelista ja sitten tämän ajatustyön tehtyä niin tutkimuspuolelta, virkamiessääntelypuolelta, mikä oli minusta hirveän olennaista, että mukana oli esimerkiksi verohallinnosta ja tämmöisiä siis niin kuin instituutio ja niin kuin ikään kuin sääntelyn, valtiollisen sääntelyn edustajia. Se kun oli kasassa, niin rupesin sitten rakentamaan niitä tai viimeistelemään niitä kysymyksiä. Ja tässä on tavallaan niin kuin kaksi kategoriaa niitä kysymyksiä, tai siis väitteitä. Ensimmäinen koski talouden regiimiä laajemmin. Selvittelin käsitystä siitä, että miten todennäköistä on talouskäsityksen muutos, mainetalouden nousu, työn normin heikkeneminen ja yhteiskäytön lisääntyminen taloudessa ikään kuin norminmukaisena ilmiönä. Ja toinen osa näitä kysymyksiä koski tarkemmin tämmöisiä vaihtoehtoisen talouden järjestelmiä, tai ikään kuin niiden näkökulmasta kysyttynä väitteisiin kuuluu tämmöiset, että mikä on teknologian merkitys näiden järjestelmien kehityksessä, uutuuden ja jatkuva innovaation merkitys, sääntelyn löystymisen merkitys, vapaaehtoistoiminnan ja taloudellisen toiminnan raja-aitojen madaltumisen merkitys, kaupallisten kaappausten todennäköinen rooli, siis tarkoittaa sitä, että joku keksii jonkun vaihtoehtoisen jutun, niin se on kohta ikään kuin kaupallisen jakamistalouden piirissä, joku kaupallistaa sen, ja sitten yleisesti tämmöisten järjestelmien skaalautumisen mahdollisuudesta. Tämä skaalautumisen mahdollisuus tässä niin kuin eniten oikeastaan kiinnostaa
ja myös se, että onko nähtävissä semmoista, että niin kuin talousregiimi jollain tavalla omaksuu tämmöisten vaihtoehtojen piirteitä, tai että näiden vaihtoehtojen toimintalogiikka ja arvologiikka alkaa korvata tämmöistä valtavirtaista taloutta tai tulla niin kuin osaksi uutta valtavirtaa. Ja mä hahmottelin tätä ikään kuin isoa kuvaa sillä tavalla, että tässä on niin kuin taustalla muutamia tämmöisiä isoja trendejä tai drivereita, jos sitä sanaa halutaan käyttää, jotka on virallisen talouden jatkuva epävakaus, talouskriisit, toiseksi työttömyyden pysyminen suhteellisen korkeana, sitten kolmanneksi uusyhteisöllisyyden nousu ja neljänneksi vähän kolmanteen liittyen tee se itsekulttuurin nousu. Tämmöistä taustaa vasten, ikään kuin yhteiskunnallista taustaa vasten sit niinku oli sit pohdintaa siitä, että miten todennäköistä näiden tämmöisten vaihtoehtojen skaalautuminen, kasvu ja ikään kuin valtavirtaistuminen on. Sinänsä tästä vaihtoehtojen skaalautumisesta on aika paljon kirjallisuutta. Siinä on mietitty sitä, että miten tämmöinen ikään kuin uusi yhteisöllisyys voi levitä, koska selvästi se ei voi olla pelkästään skaalan kasvua, vaan se täytyy olla jonkinlaista horisontaalista kasvua. Ja siinä mielessä tämän niin kuin tuleminen osaksi regiimiä tarkoittaa sitä, että jotkut tämmöiset ruohonjuuritason käytännöt yleistyy valtavasti. Sanotaan joku semmoinen aikapankki esimerkiksi, niin se toimii niin kuin yhteisössä ja se ei voi kasvaa samalla tavalla kuin kauppainen firma vaikka kasvaa, että se kasvaisi pelkästään volyymilta, vaan pikemmin samanlaisen järjestelyyn pitää tulla joka kaupungin osa, ja tämä on tämä niin kuin skaalautumisen malli sitten. Ja tästä mä kirjoitin semmoisen aika huolellisen taustapaperin, tai en mä tiedä huolellisen, mutta siis semmoisen asia avaavan taustapaperin myös niin kuin panelistien luettavaksi. Pyysin heitä perehtymään tähän niin kuin taustainfoon ennen kuin vastaavat. Sitähän mä nyt en tietysti voi tietää, että miten huolellisesti se on luettu, mutta siis tämän ikään kuin yhteiskunnallisen hahmotelman laitoin siihen. Ja sitten tosiaan näistä itse vastauksista, kun olin saanut nämä kaksi kierrosta vedettyä läpi, niin mä tulin siihen tulokseen, että tästä niin kuin on erotettavissa joku semmoinen selkeä pääskenaario, mutta ikään kuin semmoiset niin kuin pinnan alla näkyvät vaihtoehtoiset skenaariot. Ja mä totesin, että mä en osaa oikeastaan rakentaa tätä niin kuin ikään kuin yhden semmoisen niin kuin todennäköisen tulevaisuuskuvan varaan, vaan selvästi niin kuin yksi semmoinen vahva ennakointi ja sitten tämmöisiä niin kuin mahdollisia tulevuuksia, jotka niin kuin ikään kuin ovat osa sitä tarinaa, kun näitä ennakointeja näiltä paneelisteilta lukee. Se selkeä pääskenaario, josta sanoo hirveän lyhyesti ja yksinkertaistavasti, on se, että niin kuin hallitseva regiimi muovautuu hieman sillä tavalla, että se ottaa haltuun vaihtoehtoisia taloudellisia organisointitapoja erityisesti kaupallisten toimijoiden kautta. Eli se iso ennakointi tässä on se, että tapahtuu niin kuin sen tyyppistä kehitystä jatkuvasti, että kun syntyy joku tämmöinen ikään kuin taloutta haastava paikallinen avaus, niin tämä, sanotaan nyt vaikka kapitalismi sitten, niin on niin hyvä siinä haltuunotoissa, että syntyy ikään kuin kaupallisia toimijoita, jotka pystyvät uusintamaan sen toimintamallin ja muuttamaan sen osaksi markkinatalouden toimintaa. Ja jonkin verran sääntely sopeutuu siinä sivussa. Sitten siinä elää nämä niin kuin pari vaihtoehtoskenaariota rinnalla, joista ensimmäinen on se, että sääntelyinstituutiot pysyvät niin jäykkinä ja tämmöinen tee se itse, uusi yhteisöllisyys muodostuu kulttuurisesti niin vahvaksi, että tähän väliin syntyy joku semmoinen ylitsepääsemätön kitka, jonka kanssa eletään, joka voi tarkoittaa myös joidenkin sääntelyinstituutioiden romahdusta tai kulttuurisen legitimiteetin katoa. Toinen vaihtoehtoskenaario on sen tyyppinen, että nämä vaihtoehdot itsessään tuottaa joustavuutta
tähän järjestelmään. Mä yritän nopeasti katsoa, miten mä sen muotoilin. Mutta joka tapauksessa, että pikemmin tämä niin kuin valtiollinen säätelyjärjestelmä seurailee erityisesti niin kuin paikallistasolla tämmöisten vaihtoehtojen logiikkaa ja muuttuu sitä kautta pikemmin kuin että järjestelmä sopeuttaisi vaihtoehtoja tämmöisten kaupallisten kaappausten myötä. Tämä näin niin kuin tämmöisenä, no vartti tässä meni, vartin tarinana tästä tutkimuksesta. En tiedä, haluaako joku lisätä tai kysyä, tai jätinkö jotain hirveän olennaista nyt sanomatta. Avataan äänet. Tässä on nyt sellainen kaikki, tuleeko se sulle, mutta jos sä paat oman mikin kiinni, niin me nähdään, että johtuu se tästä. Mä laitan täältä mikin kiinni. No niin, nyt selviää. Kyllä se varmaan se kaiku tulee sieltä. Me voitaisiin olla hetken aikaa tältä puheesta ja sitten pannaan taas toisinpäin kiinni. Voi tulla verkosta tai näyttää. Sen verran tuosta lauttelin sitä vuoden takaista mieleen, että kävin katsomassa sitä paneelia. Ja se oli minusta edelleen hyvin kiinnostava. Sulla oli 12 kysymystä. Mä en muista, miten se kaksi kierrosta sulla meni. Että onko siinä piilossa se ensimmäinen kierros vai se, mikä siellä nyt näkyy, niin siinä oli 12 kysymystä, jotka miten se mahtoi toteutua, mutta näkyy olevan hyvät hajonnat, että jos ajatellaan Delphi-tekniikkaa, niin se tietyllä tavalla sen toimivuuden kriteeri on se, että syntyy se moniäänisyys, joka sitten laukaisee sitä argumentaatiopainetta myöskin. Tosin näytti olevan niin kuin korostuneena se, että tämä paneeli koki niin kuin useimmissa kohdissa nämä väitteet toivottavina. Että se oli siellä ylärekisterissä ja sitten suuri osa kysymyksistä oli myöskin tämmöisiä todennäköisiä. Että semmoista täyshajontaa ei ollut kuin ensimmäisessä kysymyksessä. Mutta sehän on vähän niin kuin keräilyajo tämä vaihe vielä, että sitten ne skenaariot, en tiedä miten sä niihin päädyit varmaan tämmöisen sisällöllisen analyysin kautta. Siihen on monia reittejä. Mutta tämä lähestymistapa, pääskenaario ja sitten kaksi tämmöistä vaihtoehtoskenaariota, niin on kyllä kiinnostava, eikä kovin tavanomainen, mutta erittäin onnistunut musta tässä yhteydessä. Se ikään kuin rakenteista kuvaa, mitä sieltä paneelista löytyy. Eikä se mennyt kauhean kauas siitä myöskään, miten skenaariossa usein päädytään. Tämä ensimmäinen oli tämmöinen niin kuin vähän seinäänpäin skenaario, että meillä jähmettyy se regiimi tavalla, jossa se sitten väistämättä niin kuin ennen pitkään niin kuin tuhoutuu sillä näkymällä, mitä ikään kuin tuossa tulee. Ja sitten se toinen vaihtoehto oli musta jännä sikäli, että siinä se ikään kuin, niin kuin voimistuu ja kasvaa tämmöinen vaihtoehto sen rekin rinnalla, mutta se ei samalla tavalla haastaa, mutta pysyy kuitenkin erillisenä. Ja mä en tiedä, tuntuu, että se on niin semmoinen fluktuaalinen tila, että kuinka pitkään se ikään kuin jatkuu. Että tavallisemmin niin kuin tällaisissa skenaarioissa sitten kuitenkin tapahtuu se transformaatio jossain vaiheessa. Että se tapahtuu ikään kuin tällaisen väkivallattoman vallankumouksen kautta. Se tie, että se, sillä tavalla se ei, nyt näissä on tietysti aina aineiston vanki, että sunhan pitää niin kuin siitä puhua, mitä sanotaan, että vaikka skenaariossa on sitten vähän pensselilläkin varaa jotain kuvattuna. Oliko tällä mikä yhteys muuten sitten sun tähän demokratia-utopiana kirjaan? Oliko tapahtuiko nämä rinnakkain vai oliko näissä jotain sisäänsyöttöä? Sanotaan tätä julkaisua, joka herätti aiheesta niin kuin sulta kiinnostusta viime vuonna kysymyksenä. Mutta voi olla mielipiteet.
Joo, anna tulla vaan. Joo, nyt on vähän hämmentävä, että sä mainitsit tämän demokratiakirjan tässä. Tämä oli täysin, niin kuin, tässä on kaksi täysin eri projekteja, mitä mä tein samaan aikaan. Jännittävää, jos joku on osannut lukea näille jonkun muun yhteyden kuin mun nimen. Jos jotain tämmöistä yhteyttä on näkynyt, niin se olisi mitä kiinnostavinta kuulla, koska mä en ole osannut sitä ajatella. Mä pyöritin näitä kyllä tosiaan hyvin erillisinä. Nyt mitä tulee näihin Delfo-asioihin, niin mun täytyy tosiaan pahoitella, että mä en ole siellä siis ohjelmassa nyt niin kuin käynyt, että mä puhun nyt vaan siis tämän niin kuin, artikkelin pohjalta. Mä luulen, että siellä saattaa olla piilossa tosiaan jotain. Mutta joka tapauksessa kiitos palautteista näistä skenaarioista. Mä nyt tietysti en ole sillä tavalla kokenut tämän Delfo-menetelmän kanssa, että olin vähän niin kuin epävarmakin siitä, että miten näitä lähtee rakentamaan, eikä mulla ole sellaista kokemusta niin kuin tehdä tuota niin kuin arviota, niin kuin esitit juuri, että kyllä se on niin kuin epätavallisesta tavasta rakentaa niitä. Mutta kuten sanot, niin tämä oli puhtaasti tämmöinen niin kuin sisällön analyyttinen juttu, että piti ruveta niin kuin katsomaan, mitä siellä aineistossa on, ja sitten, että niin kuin minkälaisia vastaustyyppejä sieltä erottuu, miltä se hajonta siellä näyttää. Ja tällä tavalla päädyin näihin skenaarioihin, joista minusta tosiaan yksi semmoinen siinä näkyvä on niin kuin tämä ajatus siitä, että, niin kuin, että vaihtoehdot vahvistuu, mutta niin kuin elää siinä rinnalla. Että ei muuta sillä tavalla sitä isoa järjestelmää. Voi olla, että me nähdään tänä päivänä, kun puhutaan tämmöistä vaihtoehtoista taloussysteemeistä, niin nähdään jotain sen tyyppistä koko ajan käynnissäkin. Että on niin kuin erilaisia vaihtoehtoja, mitä niin kuin puuhataan ruohonjuuritasolla. Ne vahvistuu, omalla tavallaan myös institutionalisoituu, mutta niistä ei sitten kuitenkaan ole niin kuin ikään kuin regiivin uudeksi toimintalogiikaksi, että ne pysyy sillä tavalla niin kuin pysyvinä jotenkin vakiintuneina haastajina. Ja sehän on niin kuin yhteiskunnallisesti hyvinkin mielenkiintoinen kehityskulku. Ja tämmöinen niin kuin vakiintuneen haastajan idea musta myös tarkoittaa sitä, että tämä niin kuin tilanne saattaa joku niin kuin vakavan katkoksen kriisin kohdalla myös muuttua. Että sitten jos tapahtuu niin kuin merkittäviä tämmöisiä niin kuin nopeita järjestelmäromahduksia, mitä tässä epävarmassa ajassa meni, niin ei koskaan pidä pitää mahdottomana, niin sittenhän saattaa tämmöiset ikään kuin vakiintuneet vaihtoehdot niin kuin nopeasti nousta sitten niin kuin osaksi toimintalogiikkaa. Tuossa artikkelissa viittasin esimerkiksi paikallisrahaa ja niin kuin vaihtoehtoisten vaihtojärjestelmien merkitykseen Argentiinassa talouskriisi aikana vajaa 20 vuotta sitten. Siinä nähtiin just tämmöistä, että oli tämmöisiä hirveän pieniä systeemejä, mutta joista niin kuin ihmisillä oli kokemus siitä toimintalogiikasta, oli vakiintuneita. Ja sitten kun niin kuin virallinen talous romahtaa ympäriltä, niin yhtäkkiä nämä niin kuin kasvaa valtavan merkittäviksi. Tämä on tietysti aina niin kuin osa tämmöistä niin kuin vakiintuneen vaihtoehdon kuvaa. Sitten sanoisin tuosta vielä, mitä sanoit, että niin kuin pääosin ne vastaukset oli positiivisia. Se on totta, ja se oli koko ajan niin kuin osa, tai siis niin kuin toivottavaan päin, niin se oli niin kuin jatkuvasti osa niin kuin tätä huolta, niin kuin mä sanoin tuossa, että mun piti niin kuin vähän ajatella, että miten tämä ei niin kuin painottuisi liikaa, tämä vastaajajoukko tämmöisiin niin kuin näiden järjestelmien kehittäjiin, joilla on varmasti niin kuin pyrkimystä vastata tai niin kuin suhtautua tietyllä tavalla niin kuin tulevaisuuden kehityskulkuihin. Ja nimenomaan se ongelma on siinä, että yleensä tämmöiset niin kuin ihmiset, jotka itse puuhaa tämmöisten vaihtoehtojen parissa, on myös niin kuin sit jossain mielessä parhaita asiantuntijoita myös arvioimaan sitä, mutta niin kuin tämmöisessä niin kuin pitää sitä niin kuin näkemystä ja ekspertiisiä hakea just myös sitten niin kuin ihan toisenlaista toimintakentistä. Mutta joka tapauksessa, niin kuten sanottua, niin tämä on semmoinen asia, jota sain niin kuin pohdiskella tuossa jatkuvasti, että miten välttää tämmöinen niin kuin
tällä tavalla ikään kuin liian yksiääninen vastaajajoukko. Mutta ei tässä nyt varmaan näihin muuta. Mä pistän taas oman mikrofonini kiinni välille. No niin, ja muut mikrofonit auki. Nyt muut sitten ääneen kuin minä. Mulla on tietysti aina mielessä kysymyksiä, mutta miten siellä verkon päässä, kun tuleeko sieltä jotakin vai jatkanko minä tästä? Joo, mua tämä panelistien valinta tässä sulla sä korostit sitä musta tosi hyvin tuoten. Se muakin pohdituttaa, koska aika pitkällä näissä Delphoi-tutkimuksissa, niin riippuen siitä, ketkä niin kun ottaa kantaa, niin se määrittää sitä, mitä saadaan ulos sieltä kyselystä. Ja kun ruvetaan määrittelemään jonkun tietyn asian osaamisia, niin siinä käy helposti niin, että me jäädään niiden osaamisten vangiksi ja otetaan vaan niitä, jotka osaa niitä asioita, jolloin ne tulokset tavallaan niin kuin määrittyy sitä kautta. Ja ne, joilla olisi vaihtoehtoinen näkemys tulevaisuudesta, niin jää liian helposti ulkopuolelle ja me ei ehkä edes löydetä niitä. Me ei välttämättä edes osata edes heitä etsiäkään. Tämä on niin kuin Delphoi-tutkimuksen mun mielestä niin kuin yksi näitä isoja asioita, että millä tavalla me pystytään niin kuin löytämään semmoiset panelistit kokonaisuutena, jotka auttaa meitä näkemään laajasti sitä maailmaa ja ne mahdolliset erilaiset skenaariot, jotka siellä voi olla olemassa siellä tulevaisuudessa ilman, että tavallaan se värittyy sitten se tulevaisuus jollain tavalla ja myös sitten se, että saadaan semmoiset argumentit sieltä imuroitua, jotka sitten niin kuin aidosti niin kuin heijastaa näitä erilaisia mahdollisia tulevaisuuksia ja pystyy argumentoimaan niitä riittävän hyvin tällaisessa kuplittuneessa maailmassa, jossa nyt eletään. Niin nämä on mun mielestä niin kuin isoja kysymyksiä. Minusta ansiokkaasti näitä, jos noin niin kuin pikkusen avaisit tähän omaan tutkimukseen liittyen, arvostan sitä kovasti, mutta haluaisin pikkusen lisää vielä vähän avata sitä. Mä luulen, että valtaosa meistä muista Delphoi-tutkimuksen tekijöistä niin kuin painii tämän asian kanssa ja pohtii sitä, että miten löytäisi tavallaan ne eri näkökulmat. Joo, no en mä tiedä, mulla on hirveästi lisättävää tuohon. Et tavallaan se asetelma oli se, että oli niinku ilmeistä ja helppoa löytää nämä niinku asiaan perehtyneet, ikään kuin oman toiminnan kautta perehtyneet ihmiset. Ja sen jälkeen mä rupesin sitten kartoittamaan niinku eri ekspertiisialueiden nojalla ihan siis tämmöisiä niin kuin tutkimuskenttäasiantuntijoita ja sitten tämmöistä niin kuin sääntelyn ammattilaisia, siis virkamiehistöä. Tämä oli kaikkein hankalin ja sitten tämmöisiä niin kuin ikään kuin rinnakkaisten tai sanotaan lähelle tulevien ilmiöiden asiantuntijoita. Eli sitten käytännössä, jos esimerkiksi joku tutkii kaupallista jakamistaloutta, tai sain tuohon yhden ihan siis kaupallisen jakamistalouden niin kuin keskeisistä kehittäjistä esimerkiksi mukaan. Sitten joku, joka tekee vähän niin kuin lähelle liippaavaa asiaa, niin osaa taas sitten niin kuin sanoa siitä. Mutta mä luulen, että siis tämä niin kuin pääasiallinen ongelma tuli jo kuvattua, ja se oli siinä, että miten tosiaan välttää näiden systeemien kehittäjiin tai aktivisteihin painottumista. Mutta sitten tuossa on myös se, että niin kuin sanot, että pitää niin kuin etsiä ihmisiä, jotka näyttää niitä tulevaisuuden vaihtoehtoja, niin minusta tässä on jotain vähän semmoista, niin kuin, tai oli vähän jotain semmoista niin kuin kaksi teräisyyttä tässäkin, että tavallaan kun nyt oli kuitenkin tarkoituksena myös tutkia vaihtoehtoja. Et silloin niin kuin kuitenkin sitten niin kuin ihmiset, jotka puuhaa niiden vaihtoehtojen parissa, niin niillä myös on aidosti semmoista näkökulmaa, mikä ei välttämättä sanotaan niin kuin, valtavirta ekonomistin silmään sit osu ollenkaan. Et siinä mielessä mä nyt kyllä myös niin kuin puolustan sitä, että tässä näiden niin kuin
järjestelmien kehittäjiä oli selvästi mukana. Toki sitten pyrin saamaan siihen vähän niin kuin erityyppisiä myös, että siinä oli esimerkiksi pidin olennaisena sitä, että kun pyysin kahta aikapankkikehittäjää vastaamaan siihen, niin toinen oli semmoinen, jonka aikapankki oli lakannut toimimasta, ja toinen oli se semmoinen, joka oli edelleen toiminnassa. Mä ajattelin, että on se, joka on, jolla se on lakannut toimimasta, niin se niin kuin näkee jotain semmoisia kipukohtia suhteessa niin kuin tämmöisten järjestelmien kehittämiseen tai niiden suhteessa sääntelyyn tai kautteen. Ehkä sitten taas eri tavalla kuin se ihminen, joka pyörittää semmoista edelleen menestyksekkäästi. Sitten mä niin kuin ajattelisin, että myös niin kuin tämmöistä joukkoa voi pyrkiä niin kuin tietoisesti monipuolistamaan näkökulmiltaan. Mutta ei mulla ehkä tähän nyt tämän enempää niin kuin jatkoajatuksia ole. Tässä varmaan tärkeintä on se, että reflektointi on käynnissä, kun sen silloinkin, kun ollaan hyvin vakiintuneen ilmiömaailman kanssa tekemisissä ja sen tulevaisuuden, jossa niin kuin intressien kautta on helppo ikään kuin kartoittaa se kenttä. Tilanne on vähän toinen niin kuin sulla, että ollaan sellaisen ilmiökenttän kanssa tekemisissä, joka ei ole niin rakenteistunut. Että siellä asiantuntijuutta ikään kuin pitää hakea jostain vähän kauempaa tai toisella tavalla. Ja vaikka on vähän joka puolella. Antikaus tehtiin osaamisen ennakointifoorumikuvio, jossa niin kuin oli sellainen niin kuin iso jäykkyys, koska se oli niin intressimiin otettu se paneelikenttä, että meidän piti hakea ulkopuolelta sitä asiantuntijoita sinne, joilla ei ole niin varma ikään kuin se lähtökohta, mielipide ja kulma asiaan. Siinä mielessä on vähän yllättävää, itse asiassa me tehtiin siitäkin skenaariot, että siellä syntyi tämä skenaario, joka on vähän sukua sille, joka oli sun tämä toinen vaihtoehto skenaario, joka oli tämmöinen lokaalinen, se dynamiikka. Tai ikään kuin otti selvästi niin kuin kantaa siihen, että nämä tämmöiset niin kuin globaalisaatiovoimat eivät ole niitä, jotka ikään kuin voimaannuttaa ihmisiä, vaan ne syntyy niin kuin läheltä ja yhteisestä tekemisestä muodossa tai toisessa. Ja sitten siihen skenaarioon liittyy se, että siinä syntyi myöskin tällainen niin kuin systeeminen dynamiikka siitä, että alueiden välillä alkoi kehitys. Mutta se ei ollut niinku kehityserot käynnistyivät, mutta ne ei käynnistynyt niinkään niinku tällaisen ekonomian näkökulmasta, vaan niinku itse tehdyistä valinnoista, jossa painotettiin vähän eri tavalla, joka kuvaa sitä, että meidän niinku mittaristo on kovin yksinkertainen kuvaamaan sitä maailmaa, missä me nyt ollaan ehkä tässä suhteessa. Nyt tämä vähän karkasi tämä puhe. Mutta olennaista on se, että se paneeli pitää sisällään aina niin kuin ansoja vähän joka suuntaan. Intressien lisäksi meillä on tullut identiteetit nyt paljon vahvemmin vielä mukaan, ja se on yksi sellainen, mitä joutuu vähän tuijamaan. Siitä tulee helposti myöskin sitä huutelua tällaisiin asiantuntijaympäristöihinkin. Yksi kysymys ihmiseltä, joka ei tiedä asiasta yhtään mitään, joka just äsken googlatti, mikä on aikapankki. Mä tiedän nyt, mikä on aikapankki. Mä oon seurannut tämmöistä jakamistaloista, niin kuin näiden autojen jakamista ja pyörien jakamista. Onko sulla mitään yhteyksiä kuluttajiin? Koska mä ajattelin tänään, kun mä luin sitä, että se yksi auton jakamis yhteisö OP-pankin, niin ne lopettaa sen toiminnan ympäri maailmaa mun käsittääkseni. Niin jos sitä tutkii, niin musta tuntuu, että kauhean tärkeää olisi saada kuluttajien, jotka sitä autoa käyttää tai jotka käyttää sitä aikapankkia, joka muuten oli siis fantastinen ajatus, koskaan kuullutkaan asiasta, niin miten kuluttajat suhtautuu? Mitä on kuluttajien, niiden ihmisten, jotka käyttää niitä
mielipide verrattuna niihin, niiden, jotka on luonut niitä. Ja teoreetikkoja, mitä näisin siitä. Joo, pahoittelut, mun olisi pitänyt selvästikin niin kuin pohjustaa tätä tematiikkaa nyt vähän huolellisemminkin, mutta hyvä, että ehdit googlata tässä sivussa tämän aikapankin. Näin tutkijoille käy aina, että niin kuin omat aiheet alkaa tuntua niin itsestään selviltä, että unohtaa, että ne ei sitä todellakaan ole. Ehkä tuommoisissa itseorganisoituvissa järjestelmissä on semmoinen ihanne, toki siis ihanteet ja käytännöt on aina reaalimaailmassa erillään, että semmoinen niin kuin pelkkä kuluttajuus ei olisi niin kuin ihmisten rooli, vaan siis se, että kyse on semmoisesta niin kuin yhteisön vahvistamisesta taloudellisen vaihtoehtoisen toiminnan kautta. Kuten sanottua, niin siis se ei tietenkään niin kuin reaalimaailmassa ole näin, ihanteet on aina mitä on. Tai sanotaan, että ihanteet ei aina toteudu semmoisenaan. Mutta joka tapauksessa aikapankista on aika vaikea löytää semmoisia ihmisiä, jotka niin kuin identifioituisi pelkästään käyttäjiksi, eikä ainakin sitten niin kuin retoriikan tasolla tunnistaisi semmoisen niin kuin osallistumisen ja yhteisöllisyyden ja tämmöisiä ihanteita, jotka on niin kuin hyvin syvässä näissä järjestelmissä. Jälkikäteen siis mä pitäisin sitä ihan validina kritiikkinä, että mulla ei ole ollut mitään semmoisia ikään kuin vain käyttäjiä, vain palvelun käyttäjiä tuossa panelisteina, mutta niin ajattelisin, että tämä ei ole niin semmoinen niin identiteetti, mitä olisi niin jotenkin helppo ikään kuin löytää, tai niin että löytää ihmisiä, jotka ajattelisivat tätä niin pelkästään tämän kautta. Pohjaksi mä kyllä tunnen siis Helsingin aikapankin ton käyttäjäpohjan aika hyvin. Tein siitä siis samaan tutkimukseen liittyen, mutta en käyttänyt sitä suoraan tässä Delfoissa, niin tein semmoisen ikään kuin jäsenkyselyn vähän semmoisen tieteellisemmän kuin mitä tämmöiset järjestöt tekisi. Mutta mulla on niin kuin siitä semmoinen ikään kuin pohjataju ihmisten mentaliteetteistä tai niin kuin identiteetteistä suhteessa pelkkään tämmöiseen kuluttajarooliin, että ehkä siitä nyt oli jotain hyötyä siis semmoisena vähintään semmoisena niin kuin taustainfona. Mutta sivuminen sanoi siis tässä samassa tutkimuksessa, mitä meillä oli isompi projekti, josta tämä nyt oli yksi semmoinen siivu, niin mulla yksi kollega teki tutkimusta, ei itse asiassa autojen yhteiskäytöstä niinkään, vaan kimppakyytien organisoitumisesta ja niin kuin arvokäsityksestä niissä, että siinä mennään aika lähelle ja sillä tavalla on kyllä seurannut tätä niin kuin tämmöistä yhteiskäyttötematiikkaa ja laskin myös erilaiset yhteiskäyttöyhteisöt osaksi tämän tutkimuksen alaa sillä edellytyksellä, että ne ei ole tosiaan niin kuin, liiketoimintamuotoon organisoituja. Toivottavasti tämä nyt suurin piirtein vastasi kysymykseen. Jotain. Ja opin jotain semmoista, että mä voin googlettaa lisää, koska mä oon seurannut näitä jakamistalouksia ja kimppakyytejä aika jonkun verran, mutta tämä aikapankkisysteemi on semmoinen, johon voi ihan tutustua, koska se on mun mielestä hirveän hyvä asia. Amerikassa ei ollut tällaisia systeemeitä vai? Kimppakyytejä oli. Kimppakyytejä
Siis minäkin harrastin. Lentokentälle pääsin helpommin. No siellä on ihan erillinen kaista, erilliset kaistat kimppakyydeille. Moottoriteillä. Et se toimi. Se kyllä toimi. Ja siellä oli kamerat, jotka valvoi sitä. Ja sakot tuli, jos istuit yksin autossa. Täytyy tehdä Tepolle viimeinen kysymys. Mikä nyt polttelee mieltä? Mitä pitäisi päästä tutkimaan? Vai niin kuin tämän tutkimuksen ikään kuin... Juuri mitä nyt haluat. Oikeastaan mä oon ihan rehellisenä tutkijana semmoista tilanteessa tällä hetkellä, että mä yritän saada muutamaa isompaa hommaa loppuun ja sitten niin kuin jotenkin olen ajatellut, että mietiskelen, koetan pitää pääni suhteellisen tyhjänä tauluna tulevista ideoista. Totta kai niitä tulee koko ajan, mutta haluaisin niin kuin rauhassa saada muutaman homman tässä nyt loppuun. Siis se toinen projekti, mitä olen tässä puuhannut, on nimenomaan näihin siis utopioihin liittyvä, mihin tämä demokratia-utopiana kirja liittyy myös. Ja siitä on tulossa semmoinen isompi artikkelikokoelma nimenomaan siis yhteiskunnallista, siis utopioista metodina, yhteiskunnallisen kritiikin metodina tuossa loppukeväästä. Jos tätä yhteisöä kiinnostaa, niin puhun mielelläni utopioista metodina. Se voisi olla myös semmoinen, millä olisi semmoista tarttumapintaa tämmöisiin niin kuin tulevaisuusväittämiin. Vai mitä ajattelette? Ja sitten tosiaan on tämä niinku näiden vaihtoehtoisten talouksien projekti, jossa itse asiassa seuraavana hommana, kun tästä linjoilta poistun, niin rupean oikolukemaan kirjaa, jossa on nyt siis taittovedokset käsillä ja joka käsittelee tämmöisten itseorganisoituvien talouksien ja pohjoismaisen hyvinvointivaltion mallin suhteita ja jännitteitä. Se tulee myös tässä kevään aikana ulos. Mä olen siis tehnyt nyt kahta tämmöistä niin kuin artikkelikokoelmaa yhtä aikaa, ja tässä tilanteessa niin kuin, olen yrittänyt suorastaan itse puolustuksellisista syistä olla innostumatta mistään seuraavista tutkimusideoista. Aivan mainiota. Me tarvitaan tilata tämä utopiametodina. Ehdottomasti. Kyllä se sopis kyllä todella hyvin tähän meidän kokonaisuuteen niin kuin uutena näkökulmana. Mä en tiedä, onko se semmoinen, joka kuuluu tähän antisipaatioteorian alaisuuteen, että voidaan me antisipoida itse asiassa utopioita. Kuuluu. On vahvasti mukana tässä antisipaatioteoriassa. Näin, mä voisin kuvitella, että jolloin se antaa meille uuden näkökulman, niin kyllä vahvasti. Siis mielellään, ehdottomasti. Saataisikohan me sut Oodiin? Viimeksi me oltiin Lautasaaressa, nyt meillä on uusi pesä. Tässä joskus keväällä. Mä voin ehdottaa sulle aikoja. Me sovitaan vaan aika, niin minähän tulee. Loistavaa. En lupaa, että ensimmäinen ehdotettu sopii, mutta taatusti sopiva löytyy, kun katsellaan. Joo, siis kuten sanottua, niin tuolla on nyt kirja kustantajan käsiteltävänä ja meidän pitäisi saada oikoluku vedoksia maaliskuun alussa. Tämä on siis englanniksi tämä kirja. Ja muutama on semmoinen pienempi populääri juttu kyllä, mitä voin lähetellä teille etukäteen. Itse asiassa jopa myöskin mun mielestä Futura-lehti, jota varmasti kaikki seuraatte, niin julkaisi semmoisen utopianumeron, jossa meillä oli semmoinen, se oli hyvin lyhyt kyllä, parisivuinen, mikä kirjoitettiin yhdessä kollegoiden kanssa. Utopia on jotain menetelmää. En muista sitä otsikkoa,
Mutta tota, mä luulen, että myös se tota Futuran utopianumero voisi olla hyvä lähtökohta. Sitten mä voin lähettää pari semmoista lyhyempää suomenkielistä myös. Ja jos haluatte niitä sen kokonaisen englanninkielisen kirjan vedoksia, niin niitäkin voin tietysti lähettää. Mutta tota, jos etää niin, kirjakaupasta tai verkkokaupasta. Hyvä, semmoisia kyllä pystyn lähettämään. Joo, tällä puheella on huhtikuun jälkeen meillä on huhtikuussa toivottavasti keskustelua vielä, jos teillä on joku. Kiitoksia. Mennään nyt pärkiin ja ruvetaan purkamaan.